sitten lähdetään tästä liikkeelle. Yksi, kaksi. Ensimmäinen kio. Sitten muistatte ensin katse, käde. Kiristys, katse ja lyönti. Torjunta, lyö. Sitten kun te lähdette toiseen suuntaan, siitä suoraan ponnistavalle jalalle. Lyönti, torjunta, lyönti. Nyt te lähdette täällä oikealla jalalla asennon kautta. Lyönti, torjunta, lyönti. Taas askel, lyönti, torjunta, lyönti. Ja sunan. Sitten muistatte. Pyyhkäisy, lantio, isku ja palautus. Taas pyyhkäisy, lantio, isku, palautus. Nyt te menette selkeästi tuon toisen jalan kautta. Ja taas katsoin nyt tuonne kuuhun. Tämä on luonteellinen. Sieltä näkyy vielä tätä, niin kun ikään kuin nähdään tänne. Tämä aika on omi. Älkää tehty tällaisia luonnottomia kiertoja ja lähtöjä. Vaan nyt se on ihan tossa. Ja nyt kun te lähdette, tämä käsi pysyy tossa tämän hetken. Ja sitten tällä te haette vielä plus lantio iskuun sen voiman. Ja sitten tämä tähän. Ja niin, että tämä nyrkki on suojaa eteenpäin. Vartalo, kun teidän vartalo on tämän nyrkin takana. Tästä ei ole mitään ongelmaa siirtää sikoratsi, sutoukku. Käytännössä melkein sama kulma, vähän lähempää. Ja sitten taas sama juttu. Käsi pysyy tossa, pyyhkäisymään. Alas, taas lanti. Ja tehdään käsi. Ja taas on. Sama juttu. Käyttäkää tätä kättä. Se on aina, se on ilmasta energiaa. Jos mietitte karatessa, niin tämä palautuva käsi, se on aina ilmasta energiaa sen seuraa. Taas haette täältä sitä vauhtia, niin kun vetäisitte moottorisahaa käyntiin. Se on aina ilmassa energiaa. Käyttäkää se vetäkää. Okei, okay. Otetaan näin, että toinen aloittaa. Sutoutsi. Tän lyöt suki. Pum. Ja heti ylös tänne. Ja sutoutsi. Ja taas tulet suki. Pum. Sutoutsi. Pum. Sutoutsi. Tehkää tätä ihan nyt. Koska just niin paljon, että nyt on, se jää näin se suto. Joskus aikanaan, kun mä opin itse Kensu Hoon, niin oli se yksi liike. Täältä tänne, niin oli tarjotin kädessä. Tai siis se opetettiin sinun tarjotin. Mä en tiedä, mitä mä tarjoin, oliko se rikallinen jeekere tai mitä se oli tarjotin. Nyt aina kun te teette, niin isku aina suoraksi saakka. Ja sutoutsissa, niin harjoitelkaa, että se on kyynärpää, mikä lähettää sen liikkeen. Tuo. Tsop! Voitteko saada kyynärpäällä se liikkeen? Tuliko sitä aika lavaa jo? Joo. Kato, ja vielä yksi ekstra siihen. Sillä lähdet täältä, kun sen näin. Ja se on loppukierto on aika luonnostaa tuossa suoraan kallikossa. Hyvä. Ja seuraavaksi, teillä on katse sinne eteen. Nyt me viedään ensin käden. Sitten lähtee asiaan. Ja nekoasi. Ja sitten eteen. Ja nekoasi. Muistakaa, tää on aika pitkä tää nekoasi. Polvi on tää niin kuin vähän tää lepää täällä alla. Taas mennään. Ja nekoasi. Ja nyt kun te lähdette taaksepäin, niin ponnistakaa tuolla etujalalla reilusti taakse. Saa liikkua. Sitten sen kutsutat kiinni. Ja kun te tulette sisään, polvi sieltä polkaisuun ja sukat. Ja sitten tästä lähdetään. Askeet ja sukat. Sitten muistat ensin torjunta, kumlahetsuri, suksi, mansiu. Lähette täältä. Katse. Kädet lähtee ja nyt mennään. Nämä kädet olisivat niin samassa, että se olisi näin. Kyynärpää roikkuu. Osa meinaa järjestää, että se kyynärpää roikkuu tuolla. Vaan ne tulee, niin kuin, tulee tästä samaan suuntaan. Ja soke jopa vielä sellaiset pikkasen niin sormet ylöspäin. Ja ajatus niin kuin sieltä tulisi sähköä.
sormista. Onhan te varmaan kerrottu sitten, että kun puhutaan meidän opetuksellisesta, mikä on katan, eri katan opetuksellinen tarkoitus. Seisannon fysiikka, voima, anankun, notkeus, nopeus, liikkuvuus, panssu on vartalohallinta, sinto on kauneus, kyoshi on taistelu ja sitten bassai on kiivoimaharjoitus. Ja usanku on nämä kaikki. Varmaan on joskus puhetta. Tietysti siinä on se toinenkin näkökulma sitten katajärjestykseen, on se historiallinen, että ihan sinut joku aikana oppii ne sitten järjestyksessä. Hyvä. Eli muistakaa, että on näin. Sama, ettei tuo yksi roikuttua. Katse on eteen. Nyt kun te lähette, askel myös. Teidän tee käännös, suki. Lähette, potku, ensi. Tästä kun mennään alas, niin yksi, kaksi, kolme, noin. Ja sen jälkeen ihan täällä rauhassa. Nyt tehkää ihan rauhassa oikeat asennot. Sitten varsinkin näissä näkyy näissä tetsuissa monennäköistä viritystä. Ja sitten täältä askel. Punto. Se, että nämä olisivat ymmärrettävästi saman linjan. Toinen tuolla ja toinen tuolla tai näin. Ja se on ihan tossa. Toivottavasti muiden menee melkein tänne saakka. Se lyönti. Tai sitten myrkki on noin tai noin tai noin. Se on tetsu. Se on puhtaasti vasarahoja. Punto. Se on tossa. Sitten kun te lähdette täältä, käännette. Samaan vauhtiin heti käsikylki. Ja taas käyttäkää vetävää kättä. Se on ilmasta energiaa. Ja seuraava, kun te lähette, niin te tuutte täältä. Jalka, pompo, to. Ja taas sama juttu. Tämä, tota kautta, to. Ja sitten taas, ylös. Ja täällä, kun te lähette, niin käyttäkää taas sitä omaa vartalon massaa siihen liikkeeseen. Tuulte, niin tuosta pudotatte. Ja taas tuo sama paikka, sama linja. Ja sitten sen jälkeen tänne. Harjoitetaan. Lähden täällä. Ensin kaikkeen kiinni. Ottu. Empi. Ja nyt täältä alas. Ylös ja sitten alas. Okei? Okay. Ja lyönti. Ja lyönti se, että nyrkit olisi samassa pystylinjassa kuin näin. Että ei ole noin. Vaan samassa pystylinjassa. Sitten taas. Rauhas takasi. Ja taas toisen jalan kautta sapakin lyö. Taas samassa linjassa kuin nyrkit. Ja taas takasi. Ja viimeinen. Tässä on kiai. Ja nyt kun on jalka tossa, mä puskaan tämän jalan samalle linjalle. Käännän ja torjuta. Ja torjuta. Ja nyt tässä vaiheessa te lähdette. Te lähdette ja tulette täältä nekoasi. Sitten kädet menee koko ajan. Ne ei pysy. Jalka pysähtyy kolme kertaa. Katse ensin. Taas jalka tuonne. Ihan rauha. Se ei ole mitään kiire. Ja taas lähdetään. Kaksi, kolme, kiristys vain tonne, katse eteen, sitten lopetus, alas, vasen, katkuri. Sen! Thank you.
päälle.